Tiksu PvP ja Reiska MC PvP. Pelataan taas Minecraftia. Minerähtiä. Mineräjähtiä. Aloitetaanko? Joo. Minä aloittaa. Koska se mulla on Niin. Niin, Me todellakin pelataan pleikalla, koska ei olla saatu täällä tietokoneen mineä. Niin tehdäänkö Niksu uusi maailma? Joo. Okei. Nimi olisi voinut olla. Laitetaan Niksu ja Reiskan maailma. Okei. Maailma. Noin. Siis Suheville ja sitten Iisi. Joo. Aloitetaan Okei, nyt. mä olen bonus chestin. Käykö? Joo. Noin. Eikö sitten vaan pelata? Mitä siellä on yksi tää? Tätä Ei hakku kun... ei mitä. Vai näetkö? Joo. Siis se... Akse. Sä voit ottaa sen. Auke. Eli mä oon kahu. Mut tuskin siellä on yhtä aksea. Tässä on tämmönen... Noin. Mitä? Olisiko täällä pelillä? Joo. Rauhassa saatais olla. Kestääköhän myös se vielä kauan? Luottaako joskus lämpöpolttoja? Joo. Joo. Kestääköhän tässä vielä kauan? No niin. Mä löysin sen. Aina sen lähellä. Niin, koska mä en osaa muuten löytää sitä. Joo, mä otan aksen. Mä otan kirveen. Hei, käykö, että mä otan nää 2 omenaa? Joo. Ei ota kaikki omenat. Mä otan puuta. Onko mä otan no, tää. Ei kun mä jätän sulle. Okei, mä otan kaikki. Joo, otan vaan kaikki. Noin. Vaikka kaikki turhat. No niin. Huonoin spawni ikinä. Lumimetsä. Joo. Kato lehmä. Eka vois ottaa tästä vähän puuta. Tonne craftingiin. Noin saatiin 8. Mä otin nyt Sitten vaan pyllypiiskaa tälle lehmälle. Kunnollista. Selkäsauna. Pyllysauna. Kuole. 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 Onko sä ollut täällä lähellä? Mä oon siellä Jätin muuten lehmätappelussa. Joo. Karjala. Karjalan kandalla. No niin. Vaihtoehtoja piikkinä. On täälläkin kans juttu. Ei nyt kun sä muistat ne arvot. No niin. Hei, sä... Pyllysaunaa! No, huonoin. Pikku veijari. Mä teen ehkä täältä crafting table. Oletko se loksas? Ok. Mulla on aloitus hotbarissa. Niin ihan kivasti ruokaa. Että sano sitten jos tarvitset. No, mä pein. Vähän niinku tarvitsen. Okei, en mä vielä, kun mulla on noin 3 leipää. No niin. Kyllähän sillä alku tulee. No joo, mä löysin meinaa sikan. Sikan. Se sanotaan sian. No, sorry. Joo, Suomen kääntäjä. Niin vähän sitä. Ja
tää alku on niinku pikkasen tylsää, koska tää on tällaista Perusaisteja. Niin. No, mitä vaan tästä paskasta radiasta. Hei, eipäs kiroilla nyt. Aivan pakka. Onko te hakata puuta vähän enemmän? Niin. Tiedätkö sä, missä nää on? Ai jossain viidakossa. Taas kerran. Hei, katos vaan. Ei saa kohta YouTubessa. No joo. Okei, mä oon oikeesti tehnyt. No, se menee paljon. Onko tylsää? Nämä kuusipuut on niinku ärsyttäviä, kun ne on niin isoja. Plus, että niissä kestää aina hirveän kauan hakata ne pienet. Se on rumaa puuta. Kato! Kato! Sä löysit kaikkea tollasta ja mä en löydä. Et mene sinne saakeli. Mut sehän meni siitä elämään. Eli HP. OP, Duutsunesta. No missäs Jukka on näkyy? Tai Jarppi tai Jarno. Niin. OP. Unohditko sä ne? Et oo tosissaan. Katso. Mä en tiedä yhtään missä sä oot. En mäkään. Mä kerään täällä niinku meille näitä. Mä en löydä katso mitään. Mä menen varmaan sun jälkeä se. Täällä ei oo. Meinaa mulla on 2 villaa. Okei. Tiedätkö sä paljon yhdessä? 3 muistaakseni. Joo. Kato sä osasit. Okei, Mut se on ei, paljon. jos tekee 2, Nee, niin saa 6. Mikä siinä on? Niin, että jos me ei saada niinku Nikson kanssa kuvattua, jos siinä on jotain muuta menoja, niin mun on sitten pakko pelata yksin. Tai jonkun toisen kanssa. Niin, ketä nyt sattuu tässä lähellä olemaan ja voi olla. Niin, mutta ei mulla pitäisi olla mitään minä. Paitsi tietysti ne koulukiireet. Jos mä en halua sille mitään. Kato. Piilossa! Surprise! Et näe mua. Kuka on nähnyt sen? Kaikki! Aivan kaikki. Hei, kato mä löysin sulle. Ei tapeta sinne. Mitä sulle? Saaks koidata ruokaa? Ei. No ei, mä sitten sulle. Onko sulla asetta? On. Mä oon pikakse, mutta ei asetta. Ja, Me en, Mulla on- me en ikinä laske näitä työkaluja aseiksi. en mäkään. Nyt mä vaan... Se aavikko Ei mulla kyllä aavikko oo täällä. tuolla, mutta onks toi? On. Mikä siellä on? Siellä on aavikko. Yllätys! Surprise. Olen piip-tonttu. Et nää minua. Ei vai. Olen toi. Olen mata. Olen maton häkin tonttu. Olen matopatin tonttu. Et nää minua. Mikis älä yski. Niin, ei saa yskiä. Ja sulle sanoin. Ai mulle. Joo. Niin, ei saa yskiäkään. Onko sanonut, että mä saisin? Joo, siinä menee pikkusisko. No kohta se tulee takaisin. Kestä se mitä? Tää näpyttely kuuluu tuolta. No joo, se on vähän huono ohi. Niin, Öö, mitä mä olin sanomassa? mä tiedän. Et niin, että olisiko seuraavassa jaksossa ruvettaisiin niinku mainailemaan pikkasen. Joo, jos me löydetään toista. Tai jos me ehditään tässä jaksossa. Niin. Mä en tiedä kuinka... Katsotaan nyt. Jos me edes löydetään. Miten me Eikö löydetään? tässä voida teleportata? Ai niin, tässä voi teleportata tietysti. Olet järkevä. Katos mitä mä löysin. Lava. Mikä
Mikäs tuolla? Siellä on creeper. Mikä siellä on? Siellä on creeper. Me ei nyt olla sitten 2 niin, että jos kuoletkin siinä. Sä tulet aina noutamaan. Ei, ota sitten vähän kiveä sitten ja kuoli. Joo. Ai niin, sulle pikakseen. Unohdin. Olisit sanonut, olisin antanut. Mä teen tästä nyt. Perussaivaa. Niinku Saivaa! Miksi alussa on saivaa? en minä tiedä. No, koska Mä en ole kyllä löytänyt sen possun jälkeen enää yhtään eläimiä. mäkin olen löytänyt yhden possun. Mäkin. Sä oot löytänyt aika monta. Sulla on ruokaa. Ei. Mulla on 1 pihvi, 1 leipää. Mikä sun enkuksen pitää ottaa? Porkso. Eiku porkho. Mä oon porkho. En osaa lausua sitä, koska ei minulla ole mikään muu paras englanti. Nyt kai sä halutat sen tänne. No joo. Okei. Okei, me ollaan 3. Okei, mennään 4. Jana, kankularia. Ai niin. Mitäs tässä on? Tässä on omena. Sulla on hirveästi ruokaa ja mulla ei yhtään. Ai, mennään kohta vähän tutkin luoliin. No, jos sä löyt. Mutta et saa. Mikä siellä olisi? Zombi, tietysti. Paljon muuta kuin 1. Tätä tonttu. Näe minua. Mikä tässä on? Siellä on kylä. Löysitkö kylä? Village, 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 village. Siinä meni meidän crafting table. Oh. No okei, aina heitin tässä. No, mullakin crafting. Ja tässä, näissä kylissä on se yksi talo, missä on se gräväli. Gräväli. Eiku, mikä se sanotaan? Gräväli. Eiku, mitäs? Kuka siellä on? Minä käyn avaamassa. Meillä on kuvaukset kesiä samassa. Okei, siellä on serkku. No, Jatketaan. Voitteko te olla vähän hiljempaa, kun me kuvataan täällä? Kattokaa. Saatko se nyt? Oi. Hei, saanko mä jotain? Hei, on paljon chestplateja. Tai paljon housuttia. Tää vie 3. Koska Tää vie 2. oikein kummat sä haluat. Mä voin ottaa chestplate. Okei. Haluatko mennä saada puistoon? Eiks tää ollut? Onks tää aironilainen kiveä? Se ei oo aivan. Okei. Mulla on 2 aivan. Pestkää. Okei. Muistaaks siinä yhdessä Hunger Games-jaksossa? Se taisi olla osa 100. Se yksi tyyppi. Se yksi tyyppi juoksi rappusissa. Niin Masterlaan sanoi, että Se hyppi maassa. tää hyppii. Tää on noobi, ei se oo. Hei, otetaanko tästä uuni? Ota vaan, jos siellä on crafting table. Niin. Hei, onks sulla ne housut? Oota. No, otetaan 2. Saadaan jotain sentään, jotain arvoa. Mä luulen, että se ei tuu tonne lavaan. Oi. No, ei mä puolella. Ai niin, miksi mä oon niin tyhmä? Ai En joo. tarvinnut ottaa näin. Sä voit ottaa. Joo. Kumpi saa Iron? Vörtin Iron. Tai itse Säästetään. Jolla on
oot säästäväinen. Niin, sä vaan käyt kaikki rahaa. Sen kerroit mulle. Pois tästä niin kaikki. Joo, kiitos. Hyvä, että täällä olisi. Ei! Apua! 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 Missä sä olet? Okei. Okay. Creeperi. Meillä ei ole sänkyjä. Wow. Ei kukaan. Mä näen sun. Ja vartaan... Ai, sä sait tavettua. Täällä avaa sitä ovea. Mä tulen sinne sisään. Okei, mä oon täällä yksinäisessä talossa. Yksinäisessä. Mitä? Ei nyt, täällä on hyy. Täällä on pariskunta. Ne perääntyy. Ne perääntyy. Ne ohitetaan ne. Ehkä sä teet kuitenkin sen aivan miekan. Joo, mä vielä. Mä teen kivimiakan. Ei kun tee nyt. Eikö mä teen Ville... Jos mä... Eikö niin? Sä saat... Pikki. Mä teen sulle kivimiakan. Miksi sä laitat siihen 2 puuta? Kumma se siis teet? Kivimiakan. Mä teen sulle kivimiakan, jos se sulle riittää. Joo. Mulla on ihan sama mikä niin. Ja teet itelle aironisen. No joo, saat vähän paljon. Mä olisin voinut vakata sen kyllä tällä. Tässä vois muuten paistaa niitä ruokiakin. No eihän mulla tuo... Ai jaa, tästä oli näin. Automaatti tallennus, kato. No se on hyvä olla. Näin ja tolleen. Toi tähän vaikka. Mä laitan tähän uuden. Laitan tähän nämä. Laitan sinä kaikki sun piikit tähän. Laitan kolmaan piikit. Meillä on 10, niin molemmat saa 5. Paljon tuohon tarvii puolia. 7 riittää. Ai 10. Niin. Että niitä on sitten 10. Koska meillä löytyy yhden aikaa. Ja sitten toisen testiin. Testiin mulla ei ole pystyä. Eli siis tähän tulee toi nämä, jos sulla on yhtään. Ei yhtään. Ok, laittako sitten siihen hiiltä? Laittako? Mä voin ottaa nää aloitus. Jos tulee, me tehdään... Tuohon riittää varmaan 3. Ota sä siitä 1, niin mä otan sen toisen. Joo. Olen muuten koali. Voi mennä No noin. niin, otat se täältä uudestaan nää kaikki. Mennään mä käyn vähän puolustushommia. Joo. Siellä on muuten jossain kohtaa creeperiä. Siinä pois tieltä. Ei kolme ärsyt. Tulkaa tänne. Älkää aukottava siellä nuuteja. Älä houku niitä. Ne voi vihaa. Ihan aina. No niin. Jos tarvitaan apua, niin huuda vaan niille. Se on eka. Se on ouki juttu tässä. Mä tuunko nyt. Taisteluun! Meillä tulee kohta. Meillä ei ehtinyt rikimään mun HP. Joo, ei se ole mitään. Tarviiko sä ruokaa? No joo. Eikö entä? Mulla on yllättänyt. Niin. Mulla ei ole. Eikö täällä tää yksi on? Mä lähden vetämään. Otatko sen? Mä voin ottaa nää hiilet tästä. Joo, mä lähden tänne tappaan zombeja ja Lahoita puoleen. Joo, mä kuolen. Kyllä mä kuolen. Siitä ei ole mitään. Okei. Nyt tulee sitten. Mä voin kuollakin, että voi juma, tonne mä en mene tonne. Tuolla on ääriläinen. Mä tarkastelen. Mitäs sä mua tyypytät? Mä lähden sun kanssa heti kun mun HP on rekemaan. Joo, mä en oo mennyt. Ei tää on meidän 2,5. Oi. Meidän katolla on
Spideri. Ei varmaan. No varmasti on. 1,5. Onko sulla 1,5 HP? Ei! Puolet. Noniin. Sä tuut puolella HP. Kato nyt meidän... Ei vai oo meidän... Se oli lovella. Se oli lovit, siksi se on... Niin. Onko siellä joku... Ei sehän sano... Mä näin Spiderin. Meidän älä ota näitä niinku niitä lihoja. Lihoa. Älä Mä lihoa. heitän ne. Okei, lihoa. Ei mulle niitä tarvitse heittää. Joo. Hei, tuolla on Spideri. Mennään kimppuun. Mennään. Taitavuus. Finaaliin. Jos ootte putousta no, sähän tapoit yksi. Oi. Älkää katso. Hei, kato mikä tuolla. Sillä on rautalapio. Mä haluun. Haluatko? Haluan. Mä koitan saada sen. Okei, en saada. Onko mä näin jonkun lähellä? En näe. Missä sä oot? Minne sä oot menossa? Tappamassa tätä zombia. Okei. Wow. Mä löysin kerran zombin. Joo, mä oon täällä. Juokse karkuun. Kuka mua nyt on? Joo, mä lähdin. No, mulla on. Sun pitää syödä. Eiku oho. Mä luulen. Et halua. Okei, täällä näin paljon näitä. Ehkä niin olisi kannattanut. Oota, mä käyn voittaa. Siinä yhdessä maailmassa meni ihan hyvin. Saatiin ne heti. Silti yhdeltä. Tarviiks sä apua? En. Ei kun joo. Ei kun joo. Wow! Mulle et ryppy. Jos voisit tulla niinku auttamaan. Koska mä kuolin. Mitä sanoit? Mä melkein kuolin. Kato mun hopeeta. Joo. Mä muuten katon, että kauaksi me ollaan kuvattu. Minuuttia. No. Kuvataan niin kauan kuin ehditään. Sun pitää nyt syödä. Joo. Kohta 3. Joo, mä syön. Lähtis. Joo, laitetaanko päivä? No niin, minä mainon sen. Mikä vitsi laki? Ui, mä tein väärästä ovesta. Saas mä hoitaa kiippeliin? Kiippelin. Saa. Saiko se siltä ruutia? Sehän jossain vaiheessa TNT. Häh? Sehän jossain vaiheessa TNT. Ne ei oo järkeä. Miksei? Mitä muuta? Ja sitten on niitä farmeja, mistä niinku saa pohkana ja potato. Tästä saa potatos, yes. Everything. Mä kaivon. Hei. Tästä saa viljaa. Otan nää jos, yes. Mä etin täällä jotain muuta. Noin. Tuhottu. Jaa. Mä otin siitä vähän. Paljon. Noin hirveet yhdet. Okei. Mä tsekkaan vielä tän valmiin. Sitten voidaan niinku valmistautua maina-aikoja. Joo. Ja jos mä vaikka saisin ton kivipikin. Mitä pika. Jai. Joo. Sä hoidat ehkä noin timanat. Vaikka siihen. Siis mä oon ihan huono näistä paskoista. No varmaan mä. Sä oot niinku best. No. Noit
voisi ottaa kiinni pikaksi. Joo. Että se et varmaan tarvis sitä. Ui. Ja. Että huomauta sitten, jos tulee niinku tätä jotain ironia, tai ei niin timanttia vastaan. Pakkohan sitä on parempi. Ai niin, miksi mä tuhosin täältä mitä tehdä tää? Tää. Mikä? Lokki. Häh? No, Niin joo. On. Halo? Mulla on nää Kotona. oota. Tehdään tähän maini. Mä pikkasen liikaa. Tehdään vaan tästä tälleen. Voi hitto, oota, älä tuu, älä tuu. No niin. Alkaa nyt tällä, koska en mä viitti tota pikkiä tulla. Eikö sulle tuli vaan meille vai toista päivänä tuli se työvuoro? Että niinku kuuntelijalla viime viikolla ei ole kauheasti ollut töitä, mutta mulla on ollut hirveästi kaikkea muuta. Ensi viikolla en tiedä, kuuna päivänä ei toista. Jatkuuko sä? Joo. Tää on ärsyttävää. Miksi se hiekka puhuu? Voi hitto. Sä voit jäädä sitten lokkaan, jos tulee jotain hiirtä tai semmoista vastaavaa. Joo. Oh. Sotin. Koska me ei hännähtäisi siis ihan. Koska piilossa. Oota hetki, kun tää on koon ihan kohta. Oi, kato ovet kiinni, ettei nää äänet häirittää. Kauanko sulla on kuvattu? Kohta puoli tuntia. Ihan jees. Tehdään tässä joku 50 jakso. Joo. Ellei sitten lopetella ihan just. Okei. Ei menisi todella. Tosi hauskaa. Voi voi. Sen oikeasti voi voi. Älä Tuliko? En tiedä. Missäkään sun uudessa? Kartallahan voi katsoa yleensä. Ai niin, siellä ei toi. Hei, hiiltä! Hei. On missä hiiltä? Aironia! Oota. Hakkaa ja sitten laita joku maapaikka siihen. Joo, mä löydän ihan kivasti aironia, että ei taidon herra loppu kesken. Joo.
7 aikana. Mitä? Että on jo 7 aikana. Noniin. Hyvä, eka soittu. Iron kuri. Aivan Oula. Monta suona? 8. Joo. Sillä Onko me saisi tehdään sulle toi? Me tehdään sulle toi. Miakka on ehkä tärkein. No joo. No taisi saada sitä kyllä aina. Hei, sä voit laittaa tuon kukkaron mulle. Tai sen kuorepizza. Pumpki. Se on pumpki meillä. No laita päälle sen. Heitä mulle, mä laitan päälle. Oho. Nyt on tosissaan. Tää kestää taas. Ei kovin hyvin. Ei. Hoo. Mä pelaan tänne. Okei, mä en osaa pelata. Ei kun mulla voi siellä odottaa. Muuten ihan hieno. Sano jos näet noita asioita. Ei kohta tulee päivitys. Päivitys. Onneksi ei kestä. Okei, tässä on zombia lähellä. Annako oikeesti osti jotain? Mä syön kyllä tässä välissä. On mulla on 3. 2. Mun 3. Okei, ihan just tulee toi. Zombie vastaan. Tai spawni. Spawner. Tai siis spawner. Otetaanko redstone? Loovaa. Tää on just oikein. Hui. Se oli sen puolella. Kai. Mä? Eiku. Saaks stone? Hei! Mitäs sä teet? Ryan. Ei saa. Mut sun pitää ottaa se. Ei puolustako mua selustat jo situsta? Tää. Sano jos tulee. Tuolla on aivan lisää. Joo. Okei. Missä? Tuolla ylhäällä. Yksi pari. Tää on vähän ärsyttävää. Voi ärsyttää. Tässä. Hei, on sulla aivan. Ei haittaa jos ei oo. Tuu. Missä? Oot sä täällä? Hui! Tiku sä sinne. Asia. Joo. Ui, et sä kyllä sitä kautta. Sä menet sitä kautta. Mä voin vittu sun luontoon. Ja sit sä tulet sitä alas. Näin vai? Joo. Puolella. Kato. Ajatteletko niillä on tullut? Mennään. Combo. Kaunista combo. Mistä mä olin combo? Mä kuolin. Mut sä et menettänyt kamoja. Ha ha ha. Ei. Ha ha ha. Mä arvaan tiesinkö mä tosta yli. Ai niin muuten. Hei Ryan. No mun olis pitänyt tietää. Ei kannata hakata siitä, koska ei ikinä tiedä mitä sillä alapuolella on. Pikkasen hyvä trolli. Mä arvaan kun mä en muistanut, että ne voi tehdä että ei menitä kamoja. Vittu kikkuset mene. Joo, en. On stäkki. Aika monta. No. Onko hyvä? Ootteko tunniksi menittänyt kohta? Okei, älä tuu tänne. Mene poispäin. Ei kun älä. Ei joo. Ei hakkaan kukaan. Mä en luota tähän, koska mä en ikinä luota, että mitä täällä on. Noin. Mä oon kuullut sellaisen huhun, että lähellä, missä on maata, niin siellä on myös diamantia. No kuulitte laavalla sellainen. Niin mäkin. Mä en ikinä tiedä, että onko se totta.
Monta iPhonea sulla on mua yksilöitä? On. Oisko täällä mitään? Ei. Hei. Ei. Nyt mä sain siltä 2 ruutia. Miksi räjähtää? Mä ajattelin, kun se olisi räjähtänyt. Mä saan yleensä 3. Aina mä katson jotain. Oota, varo tätä kohtaa sitten. Joo, se on hoppu. Varo sitä kohtaa. Minä tulen tätä kautta, tätä sinun kautta. Tätä. Tuu tänne, tiputtaa tässä. Okei, tää oli ihan turha leikkaus. Olisiko täällä takana mitään? Ei. Voiko? Kikkare. Kikko kakkari. Kakka kikkare, kikka kakkare. No siinä on ikinä samaa reittiä ylös. Mä sitten, mä muuten katon, että on katsottu. Katottu, pelattu. 37 minuuttia. Joo, lopetaan jotenkin. Käykö 40 kohdalla? Okei. Mä katsoin, että sä oot joku zombi. Mä katoin sun ruudusta. Mä katoin, että mulla oli joku... Ui! Mikä surprise tämä oli? Mä katoin oikeesti sun ruudusta. Mä katoin, että mulla Siis oli... tuo on pakko laittaa YouTubeen. Siis näitkö? Mä kävelin tässä normaalisti, tulin täältä. Yhtäkkiä tossa on. Ui! Mikä surprise tämä oli? Rajan, ota mitä? No. Hyvä. Ai, meillä on mennyt täällä. Ei varmaan tällä. Oi, Mitä hittoa? sais panenoika nahkaa? Sais se nahkaa? Siis ei. Joo, en saanut. Mutta mulla on kyllä arveit päässä. Onko Sä se en. hyvä? En ole varma. Mä veikkaan, että joo, koska täällä on. Mä kuolin, mutta mä en tule kamoja. Ajattelin, kun mä olisin just niin sillä hetkellä, niin heittänyt No ei se haittaa, koska meillä se on muutenkin muuta sitä. no joo, mutta... No joo, mulla on muuten 10 tätä airaa. Se meidän luokan Juusolla, niin siellä on kuulemma ollut 10 stäkkiä timanttia. 10 sitä. Uskokko? No riippuu vähän kauan se on pelannut. Koska... Se sanoi, että ne loppu siihen, koska tiedätkö sen Alex-nimisen tyypin, niin se oli mennyt niinku räjäyttää sen maan. Voihan se ihan mahdollista olla, että... Että kyllä mä siihen asti kyllä uskon. Eli ihan todellista. Se on 10 stäkkiä timanttia, voi olla ihan Se mahdollista. on avoimesta. Niin, se voi olla mahdollista, koska se voi Eikä mä usko, että ne on häkännyt. Tässä taas voi olla hyvä paikka. Oo, älä vielä. ei se hoittaa. Mä pääsen vielä. No, mä kuolin. Just. Eikö se mitään? Onko se vahingossa pelistä? Joo. Mitä ehkä enemmän. Muuta. Viimeistä spawnarinta. Okei. Ei tosta koitin hypätä ja kuolin. Sori. Ei mitään. Mä tulin tielle. Hakkaan nää ironit tästä, sitten lopetellaan. Joo. No itse.
Ei taas riskaamiseen PvP. Joo. Tavataan seuraavassa Muuten tuossa jaksossa. on ironia. Ei hakataan seuraavassa jaksossa. No,